tuolla rinteessä on kyllä semmoset rappuset, että en lähtisi kiipeämään, ei kestä kunto enää. Trondheimista lähdettiin lounaaseen pitkin kaunista Norjan maaseutua. Tunneleitakin oli, mutta täällä päin Norjassa ei ole kovin korkeita vuoria. Edessä oli oikeastaan koko reissun ainoat kunnon pilviset päivät. Varmaan toi tulee silloin toi. Joo. Tupakkakourista. Rauma lukee tässä. Eteen tuli reissu ensimmäinen lauttamatka, jos ei Finnlinesia lasketa. Halsasta Kannestraumiin on noin 5,5 kilometriä. Samalla mennään Tröndelagista Møre och Romsdalin lääniin. Mites tutkit, mikä tuolla on naputtaa, se on aina naputtaa. Kristiansundissa ei edes pysähdytty, ajettiin vaan ohi. Atlanterhavstunnelen 5,7. Hyvästi korvat. Nyt on taas pitkä tunneli. Paljon se olisi? 5 kilsaa. 5,7. 5,7 kilometriä. Tulee tämmönen tilataideteos. Atlanterhavstunnelen on yksi maailman syvimmälle menevistä merenalaisista tietunneleista. Se on noin 250 metriä, eli 38 metriä syvemmällä kuin Nordkapin tunneli. Tosi kilometriä lyhkäsempi. No nyt lähtee ylöspäin. En mä näistä hirveästi kyllä välinyt näistä tunneleista. Nää on ihan kivoja siis silleen, mutta tää ei oo kiva, tää korvien tunneli. Mitenhän tää toimii? Nosta se kettu. Next window. Siellä on jo. Hello! Mä en tiennyt, että tämmösiäkin on. Mikä? Tää on vissiin Norjan ainoa tämmönen. Okei. Okay. Ja sitten saavuttiin Atlantin väylälle. Tämähän on yksi Norjan nähtävyyksiä, mutta rehellisyyden nimissä on sanottava, että vähän yliarvostettu, varsinkin kun tulee itse tämmöisestä maasta, jossa on paljon saaristoa eikä ole mitään ihmeellistä, jos siltoja on kiveltä toisille. Tätähän tietysti markkinoidaan tuo ensimmäisen sillan erikoisen arkkitehtuurin takia, mutta muuten tuossa ei ole mitään ihmeellistä. Onhan tämä tietysti Atlantin rannalla, että myrskyn aikanahan tässä voisi olla näkemistä, mutta silloin ei toisaalta huvittaisi kyllä paljon ajaa. Saatte nähdä nyt pikakelauksella koko Atlanttitien. Hyppään minuutti eteenpäin, jos ei huvita katsoa.
Seuraava lauttamatka olikin sitten Moldesta Vestneesiin, noin 11,5 kilometriä. Niin, ostatko mulle kahvi? Tässä on pulla. Tuossa on joku parkkis. Joo. Mä ajan siihen. Illalla saavuttiin Ålesundiin ja yö vietettiin Puskaparkissa Atlantic Sea Parkin parkkipaikalla. Se on valtava akvaario, mutta sinne ei tällä kertaa menty. Ehkä joku toinen kerta. Ålesund on nätti kaupunki. Siellä on paljon patsaita ja jugendtaloja, jotka itse asiassa muistuttaa jonkun verran noita vanhempia 1800-luvun ja 1900-luvun alun Helsingin taloja. Pitkä kilpinen. Näköjään joo. Nää kaikki kaiteet täynnä rakkauslukkoja. Olikohan Lontoossakin? Niin. Pitäisiköhän meidän se jossain Bergenin suunnilla tai jossain käydä semmoisissa kalaravintolassa? Ehkä tää on tosiaan tää kaupunki niin kuin joku leekopalikoista olisi kasattu tai... Turisteja tässä paikassa riittää. Kieltä sekamelska on melkoinen. Siellä on joku Costa Pacifica risteilyalus. Tää on aika muikea kaupunki kieltämättä. Tuolla rinteessä on kyllä semmoset rappuset, että en lähtisi kiipeämään, ei kestä kunto enää. Tämän näköinen paikka on Ålesund. Tämä on varsin mukavan näköinen kaupunki. Säätiedotus esitti, että täällä pitäisi olla tänään vesisade koko päivä, mutta ei näy sadetta, pilvistä on kylläkin. Ja sitten jostain määrätyistä etelänmaista olevat tukkii kaikki jalkakäytävät.
Mennään nyt sitten Wainscoffiin, kun muutakaan ei keksitä. Eikö se tuolla on? Vähän on täynnä. Jatketiellä E136 7 kilometriä. Ålesundista ajettiin sitten reilu 100 kilometriä Åndalsnesiin Trollstigen resorttiin. Se on Rauman kunnassa Raumajoen suulla, mutta ei kuultu jaarituksia. Tää on nyt se resortti. Mitä se näytti kuvassa oli resortti? Määränpäässä vasemmalla. Se olikin jo tässä se. Semmonen kiekura se on. Entisellä 1,9 Fiatilla olisi voinut tulla itku.